Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamme tänne Kämai-studioon Hämeenlinnaan. Ja tervetuloa ennen kaikkea seuraamaan uutta ohjelmaosioa tällä kanavalla. Tämän ohjelman nimi on... Elokuvan pimeät tähdet. Tässä ohjelmassa tullaan näkemään vieraina suomalaisia riippumattomia elokuvan tekijöitä. Eli ihmisiä, jotka usein omalla perslihallaan tekevät elokuvia, eivät juurikaan saa niistä rahaa ja jopa joutuvat maksamaan kaikki viulut itse. Ja niin tässä ensimmäisessä jaksossa mulla on kunnia saada vieraakseni hyvä ystäväni Ville Lähde Trash-videosta. Hyvää päivää. Kiitos sinulle paljon Karo, että niin kun kutsuit minut tähän ohjelmaan vielä ensimmäiseen jaksoon. Tämä on suuri ilo ja kunnia olla tässä tämän. Hei vaan katsojat, moi. Kiitoksia sulle itsellesi. Tämä oli ihan selvä valinta. Kuka olisi parempi tähän? Ei se nyt ihan selvä valinta ole. No okei. Okay. Kuka olisi parempi, mutta mä ajattelin, että kuka nyt olisi parempi toisaalta niin kuin tähän ensimmäiseen jaksoon kuin mies, joka on 90-luvun alusta asti tehnyt kavereidensa kanssa tällä samalla ryhmällä aktiivisesti elokuvia ja kaiken näköistä muuta roska- ja törkyviihdettä, josta me suomalaiset ollaan saatu nauttia jo kauan. Trash Video on siis filmiryhmä, joka sä perustit Aatto Paasosen, Matti Kuusniemen, Andres Passin ja Antti Murtosen kanssa todellakin jo lapsuudessa. Ja olette tehnyt ihan tähän päivään asti aktiivisesti kaikennäköistä, mutta ennen kuin mennään tuotoksiin, niin saat kertoa pikkasen, että mistä tämä homma lähti aluilleen. Sä synnyit siis Tampereen Hervantaan 80-luvun kukoistuksella. En itse asiassa ole Hervannassa syntynyt, olen syntynyt Armon kalliolla, eli muutama sata metriä siitä, mistä nykyään asun. Niin siellä olen syntynyt, mutta muutettiin Hervantaan vissiin 84 tai 85 jotain semmoista, mutta olin siis ton kokonen ja muutettiin Hervantaa ja siellä nyt käytännössä olen asunut sitten siis nuoruuteni ja muutin sieltä pois reilu 10 vuotta sitten. Tapasitko sä jätkät Hervannassa? Kyllä, sitten? Me tavattiin siis ala-asteella 5. luokalla ja 6. luokalla sitten päätettiin, että kuvataan tämmönen aprillipäivänä tämmönen elokuva, että kyllähän me oltiin katsottu sitten Jasonia ja Bad Tastea ja tällainen, että kyllä me itsekin pystytään tekemään samanlainen ja sitten kuvattiin tämmönen aprillipäivänä yhtenä päivänä tämmönen elokuva kuin Jasu, niin me oltiin siis vuosi 92, me oltiin silloin 11-12-vuotiaita sitten, kun tämä on kuvattu, niin tämähän oli tämmöinen jääkiekkonaamaripäinen murhaaja, mikä saalistaa kerrostalossa. Hetkonen, kuulostaa aika tutulta. Joo, kyllä. Jasu oli nimi tosiaan ja tässä ei ole epäilystäkään, mistä tämä esikuva sitten on tullut. Että joo, ja se kuvattiin ja oikeastaan se oli kiva ajanvietettä siinä ja kuvattiin sitä seuraavana kesänä sitten niin kuin elokuvat Mason 1 ja 2 ja Gibson ja tämmöiset laatutoimintapätkät sitten niin kuin oli siinä Radioactive 1, 2 ja 3kin niin kuin oli tämmöistä. Eli siis idea oli sama, että niin kuin keksittiin niin kuin sitä kuvatessa niin kuin keksittiin erilaisia kohtauksia, mitä seuraavasta tapahtuu. Eli siis käytännössä niin kuin joku kävelee johonkin ja sitten tappaa jonkun. Käytännössä, siis, käsittääkseni tämä on aika tuttu kaava niin kuin kaikilla leffantekijöillä, jotka on aloittanut lapsena, eli keksitään kuvatessa. Mut mennään hei pikkasen ajassa taaksepäin. Ennen kuin Trash-videoporukka kokoontui ensimmäistä kertaa yhteen kameran taakse ja eteen, niin sun ensi kosketus elokuvaan noin niin kuin katsojan puolelta, niin mikä oli niin kuin semmoinen ensimmäinen varhaisin muisto, että mistä sä niin kuin sait sen kipinän? Oikeastaan varhaisin ja rakkain muisto elokuvista on se, että meidän porukat oli eronnut. Tämä ei liity elokuviin mitenkään, mutta niin kuin se liittyy siinä mielessä, että mä olin viikonloppuisin iskän tykönä sitten ja hänellä oli sitten tämmöinen uusi keksintö nimeltä videonauhuri ja se oli vielä Betamax-nauhuri. Ja jostain syystä, se meidän äijä ei ollut mikään leffafriikki, mä en tiedä mistä se oli sen saanut, mutta siellä oli niinku nauhoitettu ja tiedätkö, vuokraamasta kopioitu ja tiedätkö, niinku leffoja. Ja siis siellä oli 3 elokuvaa, mitä mä muistan katselleen niin aina aamuisin, kun se nukkui pitkään, kun se ajoi taksia. Niin 3 elokuvaa, mitä muistan, niin ensimmäinen oli Alien 8 matkustaja, toinen on James Bond 007, toi... Sanotaan, For Your Eyes Only, eli erittäin salainen. Ja 3. oli Kadonneen aarteen metsästä. Ja näitä 3 mä lähinnä kattelin sitten aina aamuisin, että mitähän se tekisi. No katsotaan leffaa. Mutta niin kuin Alien ensimmäinen, se oli niin pelottava, että siis mä en pystynyt ikinä katsomaan sitä muuta kuin sen alun, missä se tulee mahasta ulos. Sitten mä aina kelasin niin kuin loppu, että ei tämä niin paha ollutkaan, mutta niin kuin se oli helppo tapa, niin kuin sillä, se oli pitkään mulla, niin se keskivaihe oli täysin tuntematon, että mitä siinä keskellä tapahtui, kun mä en uskaltanut katsoa sitä oikeasti. Se oli liikaa kauhua. Mutta niin kuin, siis tämä oli oikeastaan se, mikä jätti niin kuin,
jäljen silloin, ja silloin jo niin kuin rakastuin elokuviin niin sanotusti, että niin kuin tällä tiellä vielä ollaan. Joo. Tiesitkö sä jo siinä vaiheessa, että sä haluat itse tehdä elokuvia? Oliko se leffa, mikä tekisi? En mä muista. Ei mulla mitään tuommoista muistoa, että niin kuin, mikä olisi ollut semmoinen, että mä haluan tehdä itse leffan. Niin kuin, voi olla, se varmaan ehkä oli joku päätteistä. Tämmöinen tylsä perustarina, niin kuin, tiedätkö? Siis niin kuin, sehän oli tehty, niin kuin, se niin kuin se legenda siitä oli suurempi kuin se elokuva, tiedätkö, että niin kuin Peter Jackson meni vaan kavereiden kanssa niin kuin ilman rahaa ja kuvaa, ja se oli niin kuin tähän nähden, niin se on vallan suuremmoinen elokuva, niin kuin siis hienosti tehty, ja siis se on todella hyvä leffa. Joo, ja pelkästään just toi tieto siitä, että tämä on ihan kaveriporukasta tehty, innosti niin kuin lukemattomia porukoita oikeasti toimii sitten itsekin. Mut siis kyllä toisaalta niin kuin, nyt kun mä ajattelen tarkemmin, niin on se varmaan pakosti ollut se ajatus aikaisemminkin, koska mä muistan, että mulla oli kolme niin kuin toiveammattia lapsena. Eli siis olin suuri Nintendo-fani myös, ja siis ensimmäinen oli A, pelintekijä, B, elokuvan tekijä, ja C, Särkänniemen koneen käyttäjä. Okei, kaksi noista on melkein itse asiassa toteutunut jo, mutta palataan siihen tuonnempana. Särkänniemen sä et koskaan päässyt. Mä en ole vielä päässyt Särkänniemen koneen käyttäjäksi. Mä toivon, että jonain päivänä mä saan päivän olla Särkänniemen koneen käyttäjä. Sitten mä voin sanoa, että nämä kaikki on tehty. Itse asiassa, Ville, mä voin kertoa, mulla on suhteita Särkänniemeen, mä voin ehkä järjestää. Okei. Mutta ei siitä sen enempää. Hei, mennään taas ajassa vähän eteenpäin, eli siihen, kun te oikeasti lähdette tekemään niitä leffoja ja siellä ilmestyy näitä loistavia kuolemattomia klassikoita. Muun muassa Pelon metsäsarja, joka ilmestyi sitten tasaisin väliajoin. Joo. Mutta tämä oli sitä vaihetta, että Trash Videon nimeä ei ollut vielä otettu käyttöön, vaan se tuli sitten vasta 90-luvun puolivälin. Kyllä, siis vuonna 1995. Muistan meillä oli sitä ennen oli HVH eli Home Video Hervanta oli meidän tuotantoyhtiön nimi, mutta me haluttiin vähän niin kuin jotain muuta, tiedätkö, me ei halua olla sidottuna tiettyyn paikkaan, niin itse asiassa muistelen ystäväni Matti Kuusniemen kanssa niin kuin käveltiin mä en tiedä, mihin me oltiin menossa, mutta niin kuin muistan sen paikan, kun tämä nimi keksittiin. Se oli meidän talon vieressä joku semmoinen ylämäki, ja siinä käveltiin, että joku video, mitähän se voisi olla? Trash video. Okei. Mä en muista kumpi sen sanoi, mutta niin kuin se, että niin okei, tässä on niin kuin kiva kuulo. Se kuulostaa hyvältä. Ja legenda oli syntynyt. Silloin se syntyi, ja ensimmäinen Trash video-elokuva oli sitten Verirahat, missä käytettiin tätä siis niin kuin nimeä Trash video sitten. Se oli vuonna 1995, ja sitähän kuvattiin sitten se alkukevät siinä, ja päänäyttelijä Anders Pass me jouduttiin viimeisen päivänä huijaamaan tuleen, että me kuvataan eri leffaa, koska hän oli kyllästynyt tähän Verirahoihin, eikä uskonut, että siitä tulee hyvä elokuva, mutta kusetettiin, että kuule Anders, mennään kuvaan tuonne Suolijärven mettään semmoista kohtausta, että sä oot niin kuin semmoinen hullu äijä ja sulla on kirves. Ja sä tapat kaikki, vaan okei, kuulostaa hyvältä. Ja sitten me kusetettiin, että se olikin mä, niin kuin se, tiedätkö, kenet se viimeiseksi ampuu haulikolla sitten, ja sitten niin kuin, siitä tuli Verirahat sitten. Okei. No, mutta Andres ei kuitenkaan lopettanut tästä kusetuksesta huolimatta hommia. Kyllä se lopulta oli tyytyväinen, että okei, on tää ihan hyvä, että saatiin purkkiin tämän. Hyvä. Tässä vaiheessa, kun Trash Video vakiintui nimessä, niin teille myöskin vakiintui tämä omintakeinen tyyli, eli hurtilla huumorilla höystetty meininki jo siinä vaiheessa. Monet elokuvan tekijät tuossa vaiheessa, aloitteluvaiheessa, niin monesti sortuu siihen, että yrittää tehdä vähän liian vakavaa. Olisi teillä heti niin kuin tietoisuus siitä, että kyllä tämä kannattaa niin kuin huumorilla vetää? En mä tiedä, onko sitä niin kuin tietoisesti mietitty, että nyt me halutaan tehdä niin kuin huumoria, kun niistä vaan nyt tulee semmosia, tiedätkö, että niin kuin, okei, mä näyttelen kovista, mä oon ihan vitun kova, ja sitten niin kuin, se alkaa niin kuin elää omaa elämäänsä, tiedätkö, niin kuin, että niin kuin, siihen tulee niin kuin naurettava ja tämmöinen camp-henkinen, mutta niin kuin, ollaan me useasti mietitty semmoista, että niin kuin, pitäisikö nyt välillä olla semmoinen joku vakavampi juttu, mitä me halutaan tehdä, ja aina se toistuvasti tulee mieleen, mutta lopulta se menee aina siihen, että joo, no, okei, meillä on kauhuelokuva, mutta no vittu, mä sanon tähän, että sä vittu, sä tänä vittu
kullia imevä satana, pallikarva satana. Ja sitten se menee siihen, että okei, tämä meni jo läskiksi sitten, antaa mennä vaan. Teitä on muun muassa, muistan sellaisen vertauksen, että teitä on verrattu niin kuin siihen oikeeseen kummeliin. Elikkä joo, kummeli on siis ihan pelkkää lämmittelyä, että te olette se oikea ryhmä. Okei, toinen eka kerta mä oon kuullut, mutta mä oon itse asiassa aika otettu tästä kunnia maininnasta. ja trauma tietysti on toinen erittäin lähellä oleva vertailukohta. Itse asiassa trauma mun mielestä, niin kun, sillä on Toxic Avenger ja Class of Nukem High, ne on hyviä, mutta niin kun, mun mielestä trauma yrittää liikaa. Siis niin kun, esimerkiksi se uusi Nukem High, mikä oli muun muassa Cinemadromissa, niin siis, jos mä olisin yksin kattonut kotona, niin mä en olisi pystynyt kattoon sitä. Mä olisin painanut stoppia, että mä en jaksa katsoa tota ihan vitun paska, ihan vitun perset. Niin, mutta niin kuin se, että niin kuin, siis niin kuin on vaikea tehdä, siis niin kuin tekemällä tehdä tuommoista, jos ei niin kuin ole niin kuin sitä ideaa. Tästä Trash-videokäsitteen vakiintumisesta myöskin seurasi ensimmäiset niin sanotut hitit teillä. Elikkä tuli Avaruuden teurastajat ja Kovat jätkät. Ilmeisesti nämä nosti teidät vähän niin kuin sitten yleisön tietoisuuteen. Joo, no jos nyt yleisönä voidaan lukiokavereita sanoa, niin kuin, että tämä oli se suuri yleisö sitten. Niin kuin. Ja siis me oikeasti niin kuin levitettiin meidän elokuvia. Se oli hinta oli 10 markkaa, jos annat oman VHS, että me kopsataan siihen sen, niin se oli niinku se hinta. Ja täytyy muistaa, että ei ollut internet. Ei ollut. Kukaan ei voinut tietää, ellei sä niinku henkilökohtaisesti sanonut hänelle tai soittanut hänelle, kirjoittanut kirjettä tai jotain. Näin on. Eli siis oikeastaan niinku, teikö ainoa kanava saada suomalaisista indie-elokuvista, videoilla kuvatuista leffoista, oli ainoa kanava saada tietoa oli 4 kertaa vuodessa ilmestyvä Gorehound-lehti, missä joskus oli kotivideopalsta. Eli sanotaan, että kerran vuodessa se oli mahdollisuus saada tietoa, niin kuin, siis parin palstan verran, niin kuin, että tämmöistä on kuvattu. Niin, siis jos verrataan nykypäivään, niin ajat olivat kernaasti erilaiset kyllä. Kyllä, mutta en voi sanoa, että huonommat, ehkä aikakultaan muistot, mutta... No niin tähän mulla on semmoinen ajatus, ja se itse asiassa koskee paljon enemmänkin kuin pelkkää indie-elokuvaa, vaan niin kuin, siis ylipäänsä viihdettä kokonaisuudessaan, että niin nythän on paremmat ajat kuin koskaan, siis sulla on mitä tahansa heti saatavilla. Joten niin kun, mä väittäisin, että tylsyys on hävitetty maailmasta. Kyllä, mutta onko sen tilalle tullut turtuus? Sen tilalle on tullut vielä pahempaa, runsauden pula. Kyllä. Siis niin kun, ei pysty keksiin, mitä mä kattoisin. Ja siis sun on vaikea löytää ne helmet sieltä, koska niin kun, kaikki on ihan vitusti koko ajan. Ja se niin kun, vain ja ainoastaan hikiset leffanördit pystyvät selvittämään sitä, mitä kannattaa katsella. Mutta niin kuin just tämmöinen perus Netflix-YouTube-tyyppi, niin kuin mikä menee, niin siis mä väitän, että se on vaikea löytää sieltä. Joo. Niin kuin, sieltä niin kuin, mitä se haluaisi, mistä se tykkäisi. Koska niin kuin, sitä on vaan niin kuin, niin vitusti. No nyt kun olitte saanut kuitenkin pikkasen sitä viidakkorumpua laulaan, niin mitä se teki niin kuin nuorelle porukalle tällainen, että okei, nyt itse asiassa, vaikka nämä onkin tuttuja ja tutun tuttuja perheenjäseniä, jotka niin kuin sitä palautetta antaa, niin puskiko se eteenpäin siinä? Oliko siinä välissä jotain muita niin kuin mahdollisuuksia uravalinnan suhteen niin sanotusti? No, siis kyllähän se aina kannusti, tiedätkö, että... Mä muistan tavallaan sen ajan, kun se oli tavallaan niin semmoinen hävettävä juttu, tiedätkö, niin kuin, kun henkilö on murrosiässä ja se kasvaa, hänen pitäisi niin kuin olla aikuinen, niin silloin on niin kuin lapsellista puhua, että joo, no me otettiin pyssyä ja mentiin vähän leikkiä. Tavallaan niin kuin, sä häpeet sitä, niin kuin, mutta sitten taas kun henkilö kasvaa yli aikuisuuden, niin sä alat niin kuin arvostaa näitä asioita, mitä sä oot pienenä tehnyt. Ja siis niin kuin, se on ilo ja kunnia mennä metsään kirvestä ja pyssy kädessä ja sanoa, vitu huora, mä tapaan sut, saatan. Niin kuin, semmoista niin kuin itsensä toteuttamista, kyllä. Jos niin saa sanoa, mutta niin kuin kuitenkin, että, siis niin kuin, kyllä, siis alkuperäinen kysymys, niin siis joo, kyllä se kannusti eteenpäin. Ja siis niin kuin, aina niin kuin, tässä on ollut myös tämmöinen tekninen motiivi, että niin kuin, aina uusi elokuva, se on aina joku uusi tekninen innovaatio, niin kuin, mitä tahansa. Esimerkiksi editissä oli erilaista, eli siis mehän lähtiin siitä, että niin kuin ei ollut edittiä ollenkaan. Ja sitten oli 2 videon editti, ja sitten väliin saatiin niin kuin ääniefekti. Tiedätkö, niin kuin, että me pystyttiin Amigasta painamaan niin kuin laukauksen ääni. Puh, puh. Tai se oli rumpukone, niin puh, puh, puh. Mutta siis nämä vedettiin kaikki niin kuin livenä purkkiin. Kyllä. Siis, että siis, jos nyt ei kuulunut laukausta, niin se on joko uudestaan koko systeemi tai
Joo. Siinä vaan ei kuulu laukausta. Ja varsinkin tämä lennossa leikkaaminen ennen tätä kaikkea, niin oikeasti tämä kahden videonauhurin uskomatonta tekniikkaa, niin oikeasti jos sulla ei kamera käynyt silloin, kun sä teet sen kohtauksen, sä huomaat sen kaksi kohtautta myöhemmin, niin oho, me ei voida tehdä tätä enää, niin. Mutta se muuttuu nyt. Joo, siis näin, palataan tuohon vähän tuohon niin kuin siihen häpeilyhommaan. Te olitte sitten lukioikäisiä ja teitte sitten edelleen elokuvia. Minkälaisia, niin kuin, mikä teidän status oli niin kuin lukioikäisenäkin? Olitte sitten niitä nörttejä, niitä vihattuja leffanörttejä? Kai me varmaan oltiin. Niin, toi on hyvä termi, vihatut leffanörtit. Joo, parempi kuin hikiset. No en mä tiedä. Joo, No siis se oli semmoinen vaan asia, ei sitä vaan niinku puhuttu, että ei se ollut niinku semmoinen, tiedä, että menenpä nyt luokan eteen esittämään, että niinku, huomio, olemme tehneet elokuva. Kyllähän se aina jännitti tosi paljon, että jos nyt sattuu olla joku tilanne, että niinku katsottiin niinku joku meidän tekemä filmi jostain syystä, esimerkiksi mä muistan tämän ystäväni Aatto Paasosin kanssa, kun me tehtiin tämä alkoholi ja sen seuraukset, niinku lukiossa tämmöinen niinku alkoholidokumentti, niin siis se jännitti oikeasti tosi paljon, se katsottiin. Niin kuin, mä en tiedä oikeastaan miksi, niin kuin, jos nyt katsotte sen dokumentin, niin siis mä muistan, siis me naurettiin niin vitusti. Siis jotenkin tämän asiatekstin puhuminen kameralla on ihan saatanan vaikeaa. Niin on, joo. Se on yleensä vähän niin kuin mäkin olen sanonut itse asiassa tota samaa, että sä voit aina piiloutua roolihahmon taakse, mutta oma itsesi niin se on vaikeaa. Se on tosi vaikeaa. Joo. Mä kärsin itse asiassa aika pahasta jännityksestä itsekin nuorempana silloin, kun kasvoin. Muista luokan edessä puhuminen oli kaikista pahin juttu, joo, mitä voi ikinä kuvitella. Siis ihan oikeasti, mäkin olen ollut ujo siinä mielessä. Että niin kun, ei uskois kyllä. Niin, mutta siis joo, ihan oikeasti. Ja niin kun, mä en, niin kun, nykyään mä en tajua miksi. Niin kun, mä oikeastaan niin kun, mä nauttisin tämmöistä tilanteesta. Mun pitäisi mennä, niin kun, okei, jos me ollaan vaikka tuolla työpaikalla, on kuukausi palaveri ja mä joudun esittämään, niin mitä me ollaan tehty, niin mun mielestä se on hienoa. Niin kun, ehkä se liittyy siihen aikuistumisriittiin, että se itsensä hyväksyminen on paljon helpompaa, kun sä osaat nauraa tavallaan aikuisen, koska suurin ongelma on se teini-iässä, että sä et osaa oikein nauraa itsellesi. Joo, epävarma ja siis ei oikein ole, tiedätkö, oma persoona on vielä vähän hakusessa, tiedätkö. Ei ole sitä niin kuin päästä syntymään, mutta niin kuin, se on varmaankin se. Mutta teille syntyi omat persoonat, jotka pysyivät hyvin samoina kuin aikaisemminkin leffoista tuttuna, eli kiroilevina, sikailevina, väkivaltaisina ihmisinä niin kuin elokuvista. Tuosta vielä haluaisin vielä sanoa, että niin tämä niin kuin tuttavat ja näillä näki elokuva, mutta niin kuin siis porukat kun katsoivat näitä elokuvia sitten, niin kyllähän tämä palaute oli aina se, että ihan kiva kun teette, mutta voisitte joskus tehdä jotain kivoja elokuvia. Juuri näin. Ei. Ei voida. Me kiroillaan ja näissä tapetaan ja lyödään. Tämä on se meidän juttu. Me ei aleta mitään draamaa tekemään. Koska kyllä. Te ette tehnyt kompromisseja toisin kuin allekirjoittanut, joka korvasi kaikki kirosanat niillä lasten kirosanoilla. Paska oli kakka ja näin poispäin. Mutta oikeasti? Hei, mä haluan nähdä, että ne on valitettavasti kaikki tuhottuja. Ihan oikeasti. Joo, toi on niin kuin tosi traagista. Toi on tosi traagista. Monet... Mä olen itkenyt itseni monesti juuri. Hervanta Homicide-elokuva. Joo. Syntyi sitten lukioaikana, ilmeisesti lopputyönä johonkin. Joo, meillä oli lukiossa, se oli joku kuvaamataidon tunti tai jotain semmoista, tai kurssi, ja siellä niin kun sai tehdä maalauksen tai muuta taidetta, ja sitten me kysyttiin, onko se ok, että tehdään video. Kyllä. Ja aihe oli poliisit, aikamme sankarit. Annettiin sitä aihe niin teille? Joo, se oli niin kun uskomatonta bullshittia, mutta niin kun, no, mehän otettiin tämä ja sitten niin kuin, tätä elokuvaa on monesti syytetty, että fasistien tämmöinen oppikirja, eli siis Hervanta Homicide, nehän ei juuri välitä niin kuin, tuomioistuimista tai mistään, siis se on kävelevä tuomioistuin jatelottaja, tämä Aatto Paasosen esittämä komisario Kallinen, että ei se joudu mihinkään ongelmiin, se ampuu ensin ja... Kyllä. Kysyi vasta. Siis niin kuin, tämähän nyt ei ole mikään niin kuin kauhean uusi idea. Ei, mutta, niin kuin... kyllä meille Clint Eastwood näytti jo taivaan merkit. Joo. Mutta joo, se syntyi sen kurssin tuloksen. Me saatiin mun mielestä arvosanaksi 4, siis 1-5. Joo. Ja kiinnostaa kyllä tietää, että mistä se yksi tähti jäi uupumaan. Se itse asiassa jäi siitä meidän kielenkäytöstä. Ja, no niin. Ja siis me vielä sensuroitiin sitä, koska tämä oli koulutyö. Eli se kävi monta kertaa leikkauspöydällä ennen kuin sai luokituksen. Siis, sanotaan näitä, me pehmitettiin sitä kuvausvaiheessa. Esimerkiksi Andres Passille sanoi, että et sä voi sanoa nyt tämmöistä, mitä sä yleensä niin kuin sanoi, mutta kyllä se sanoi. Ja kyllä se sitten oli. Ja mä muistan se, kun sitä esitettiin siellä luokassa ja tässä... komeessa loppukohtauksessa, kun Kallinen on se, että se saa raivokohtauksen ja se lyö
käteensä Anders Passin rinnasta sisään ja kaivaa sydämen ulos ja puristaa sen niin, että veret roiskuu, niin yksi joku tyttö oli sillä tällä. Ja mun mielestä se oli niin kuin hienoinen, että ai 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 ai. Okay. Nyt me ollaan tehty hyvä elokuva, niin kuin tämä tyttö. Yes. Toi mahtoi tuntua niin kuin se tuntui hyvältä. Silloin aivan loistava. Se oli niin yksi hienoimmista hetkistä tällä uralla, niin kyllä. Joo. Kovat jätkät elokuva jatko-osansa lisäksi niin sai sitten Hermannan hurjat vihdoista viimein viimeistelemään tämän eeppisen tarinan. Hermannan hurjat, aika legendaarinen leffa ja pidetään monesti teidän melkein parhaimpina leffoina ja ihan syystä. Miten tuotantoarvot sen kanssa? Tietysti oli vähän kasvanut edellisistä vuosista. Joo, no ensinnäkin Kovat jätkät kakkoset, sehän oli meidän suur elokuva. Niin, aivan. Se tuli kyllä, joo. Ja siinä niin kuin me tehtiin monta asiaa, siis, mikä on niin kuin myöhemmin muodostunut trademarkeiksi. Eli siis Andres Pass, vitun kova jätkä, ja sitten se tappaa vitusti ja kiroilee vitusti. Niin se oli se yksi tämmöinen, niin kuin, siinä viimeistään se vakiinnutti tämän niin kuin ikonisen, jos näin saa sanoa, niin siihen. Mutta niin kuin Hermannan hurjissa sitten niin kuin, vähän niin kuin kulminoituu, eli siis tavallaan se on remake ensimmäistä, tai no oikeastaan niin kuin remake meidän edellisistä elokuvista, niin siinä on otettu kaikki niin kuin samaan paketti, ja se oli meidän ensimmäinen pitkä elokuva, mikä oli digitaalisesti kuvattu, eli siis niin kuin, meillähän oli silloin tämä tämmöinen varastettu Digital 8 nauhuri, en sen kummemmin paljasta tätä. Me ei itse pöllitty sitä, mutta niin kuin okei. Tämä oli mä kysyn sitten kuvausten jälkeen, miten tässä oikeasti kävi. Mutta niin, joo, kyllä. Se oli ensimmäinen digitaalisesti kuvattu ja tavallaan niin kuin, se on niin kuin, onko se 50 minuuttia pitkä tai jotain, mutta niin kuin, siinä on niin kuin, tiedätkö, niin kuin, kuten sanottu, niin kuin ne elementit, mikä oli meillä niin kuin, vahvoja, niin pakattu sillain niin kuin, samaan pakettiin niin kuin, kohtalaisen niin kuin, suureen tahtiin, ja myös Gravis Plattenstein Helsingistä tekee siinä hienon cameo rooli, ja se oli ensimmäinen tässä meidän pitkässä yhteistyössä, että meillä on aina puoli ja toisin niin kuin, vaihdettu tämmöisiä cameo rooleja sitten, ja se oli hieno saada se siihen. Joo, kyllä itse asiassa piti mainita, mutta hyvä, kun toit itse esille Mikko Pohjolan osuudet on. Vaikka mä tiedän siis, niin kun teidän leffoissa saa nauraa aina, huumori toimii, mutta jumalauta mä putoon niissä Pohjolan jutuissa. Ennen mä nyt ihan väärin muista, niin se oli alkuperäinen loppu oli kirjoitettu. Siinä on suuri lopputaistelu on täällä Hervan hyppyrimäellä. Ja se piti olla siltä, että se on siellä ylhää tornissa. Ja Mikko Pohjola tulee, niin kun, meillä piti olla CGI, tiedätkö, niin kun helikopteri. Ja se olisi niinku ohjaamassa sitä ja jotain puhuu paskaa ja sitten se ampuu sen singolla tai jotain. Mä en kyllä muista, minkä takia tämä niinku ei toteutunut. Varmaankin sen takia, että ei varmaan ollut aikaa tai jotain. Ajattelin, että tämä on ihan hyvä. Joo. Nyt, niin. Ja he kuvasivat kuitenkin omalla porukalla omat kohtauksensa elokuvaa. Te tapasitteko niin sanotusti niin kuin kertaakaan kuvausta? Ei varsinaisesti kuvausta, siis, mutta olemme tavanneet monesti henkilökohtaisesti, mutta niin kuin ei mitään niin siis ei kuvattu niin kuin sit sellainen niin kuin on location. Ne teki omat Helsingissä ja lähetti meille sitten. Kyllä. Näin se syntyi sitten. Eli katsojille tiedoksi, mistä puhutaan, niin jos ette tiedä, mistä puhutaan, kun puhutaan Gravy Splattensteinista, niin ottakaa selvää. Ei tässä nyt ruveta teille kertoa asiasta. Tämä on nimittäin suomalaisen indie-elokuvan kulminoituma Trash-videon tuotosten lisäksi tietysti, mutta katsokaa. Onkohan muuten Splattenstein 2000 vieläkään YouTubessa? Koska mä oon useasti herra Pohjolla sanonut, että pistäkää nyt ihmeessä se, että se on aina lupa, että joo, pistetään, mutta ei. En ole kyllä, ei varmasti ole kyllä. Mä olisin kuullut asiasta niin. Ja katsonut sen joka päivä 3 kertaa. Kyllä, aivan. Minä myös. Mutta joo, se Splattensteinin hehkuttamisesta. Hermannan hurjat kuitenkin tavallaan, niin kuin, voidaan sanoa, että se on eniten teidän näköinen leffa. Että siihen niin kuin, lyötiin kaikki paukut. Jos kerta näin, niin minä alistun tähän. Ainakin siis tältä ajanjaksolta niin sanotusti. Sä oot itse asiassa kavereiden kanssa luokitellut teidän leffat ajanjaksoihin. Eli siihen alkuaikaan, kulta-aikaan ja sitten digiaikaan. Niin. No, tämä oli lähinnä niin kuin käyttöjärjestelmä kysymys, eli siis haluttiin joku niin kuin, tiedätkö, luokitelma siellä, että niitä on helpompi selata siis niin kuin meidän kotisivulla. Sitten varmaan kyllä, siihen viittaat. Kyllä, kyllä. Eli niin kuin oli helppo niin kuin jakaa se siihen analogiseen aikaan ja sitten on. Tai no okei, siinä on se kulta-aika. Niin, joo, nyt mä muistankin. Se ei ollut tämmöinen tylsä jaottelu, vaan niin kuin ihan raakattu niin kuin siis sillä
että kulta-aika niin kuin lähtee siitä justiin verirahoista ja se jatkuu niin kuin tähän Hervana Hurjiin muistaakseni. Mä muistan. Joo, muistaakseni näin. Siitä alkaa se digitaalinen aika ja jadi jadi, no mutta ihan sama. No nyt kun tämä digitaalinen aika alkoi, niin siinä tietysti nälkä kasvoi syödessä ja projektit rupesi olemaan entistä kunnianhimoisempia, mutta oliko porukka edelleen siinä vaiheessa, nyt kun oltiin tehty jo niin kuin tavallaan semmoinen päänavaus, että vakiinnutettu oma Trash-videon nimi nyt sitten fanien keskuudessa, rupesiko siinä missään vaiheessa porukka rakoilemaan vai oliko kaikki jatkuvasti mukana? No ensinnäkään, en mä ikinä kokenut sitä vakiinnutettu mitään ja siis, niin kuin, siis me tehdään niin kuin loppujen lopuksi me tehdään aina vaan itsellemme näitä ja siis niin kuin, vielä tänäkin päivänä. Tiedätkö, semmoisia, mitä itse haluaisi katsoa. Ja se on niinku hauskaa tekemistä. Että tässä niinku ei ole semmoista ambitioa, että niinku tavallaan, että niinku olis niinku, saisi niinku duunin siitä. Tämä ei ole mikään työhakemus, vaan niinku, siis tämä on niinku harrastus. Ja tällä me tykätään näistä ja näin. Enkä mä ikinä niinku mieti sitä, että niinku vakiinnututtu ja niinku, että tämä on meidän juttu. Vaan niinku me tehdään niinku huvittaa ja tällä. Mutta niinku rakoilemista, niinku, siis kyllähän... Niinku, oliko sillä lailla, että niin joku porukasta oli, että eihän välttämättä jaksaisi enää tämmöistä pelleilyä niin sanotusti, jos voidaan sanoa? No ei oikeastaan tuossa mielessä, mutta niin kuin, onhan se nyt aina kun lähtee leffaprojektiin, niin se on aina raskas, kuten varmaan itse tiedät ja kaikki, jotka on leffoja kuvannut, niin tietää. Se on raskas projekti. Se on todella raskasta. Niin ainahan sitä miettii, siis niin vielä tänäkin päivänä ja aina miettii, että minkälainen urakka tämä nyt on sitten tässä, että aletaan tekemään, niin... Mut ei nyt suuremmin, siis siltä, siis niin kuin, okei, jos se sen vaatii, niin se on tehtävä. Kyllä. Sitten, että niin kuin, tavallaan kun näitä tekee, niin ei ole mitään sellaista harhaluuloa, että tämä on jotenkin helppoa tai jotenkin, että sinä menee vähän aikaa. Ei vaan niin kuin, siis sen tietää, mihin ryhtyy, mitä enemmän sitä tekee. Joo. Nyt kun päästään tähän, jos me nyt pidetään kiinni tästä luokitussysteemistä ja päästään tähän teidän digiaikaan, ja siellä oli oikeasti kunnianhimoisia projekteja, muun muassa sitten Mies Hervannasta, joka oli aikas massiivinen, täytyy niin kuin sanoa. Itse asiassa, jos mun pitäisi yksi valita meidän filmistä, niin mä varmaankin valitsisin niin suosikikseni Hervana Hurja, eikö siis Mies Hervannasta. Koska siis se on tavallaan niin kuin juonellisesti ja temaattisesti ja tällainen niin kuin hahmoiltaan ehkä niin kuin meidän onnistuneen. Ja siis siinä missä Hervana Hurjat on niin kuin se on niin kuin tosi suoraviivasta toiminta, mutta siis tuossa niin kuin oikeasti me toteutettiin se juoni, mitä lähdettiin tekemään. Mä en muista, että sitä kauheasti niin kuin sitä niin kuin peruspalikoita niin kuin muutettiin. Siis siinä, mikä taas on tapahtunut esimerkiksi just Hervana Hurjissa, siinä oli, niin kuin mä puhuin, erilainen loppu ja jotain muutakin sitä muutettiin. Ja Natokommandossa varsinkin jouduttiin tekemään paljon muutoksia, mutta niin kuin Mies Hervasta on just semmoinen, mitä lähdettiin tekemään. Ja siis se on... Siis siinä on paljon erilaisia hahmoja, mistä mä tykkään. Siinä on niin kuin hauskaa sanailua ja tällä niin kuin, ja mun mielestä ihan hyvää toimintaa. On kyllä, ja siis mikä siitä leffasta täytyy niin kuin näin fanin näkökulmasta mainita, niin on se, että yllättävän vakavalla naamalla kuitenkin mentiin aika pitkälle. Siis ajatellaan sillä tavalla, että se huumori, totta kai sitä oli jälleen kerran paljon, mutta se oli... Ehkäpä jopa vähän aikuisempaa tällä kertaa. No ehkä joo. Varsinkin mä tykkään siitä Mr. Aatto Paasonen. Siis mä oon myöhemmin vasta huomannut tämän, mutta niin kun siinä on tää kohtaus, kun Mies Hervannasta kävelee Teräsmansen kadulla. Ja mä oon aina miettinyt, mikä täällä kuuluu läpsytystä? Mistä tää kuuluu? Sitten mä ajattelin, ei vittu. Siellä on Aatto, saatana. Se ottaa housut kintuun ja pyllistä ja läpsyttelee persettä. En ole muuten pannut merkille. Mitä? Okei. Se on tämmönen teräsmansalainen tervehdys, että moi. Kyllä. Kuinka kauan aikaa kuluu Mies Hervannasta niin kuin tuotantoon? Tuo noin niin, jos nyt oikein muistan, niin se oli varmaan... Vuodessa tehty. Okei, se on suhteellisen nopeasti kuin. Kohtalaisen nopeasti. Joo, siis sen mä muistan, että sehän oli principal photography oli kuvattu kesällä ja sitten nämä kohtaukset, mikä sijoittuu tänne baariin, ne oli taas kuvattu ihan niin kuin keskellä talvea. Mä huomasin sen. Siinä näkyy, että pojat on kylmissä. Joo, ja se on hyvä. Siis siitä on tullutkin tää läppä, että niin kuin se, että
miksi näiden suut höyryää, että kun okei, siis se on ratkaisu, että Baarimikko vetää röökiä, sitten Unski vetää röökiä, mutta Matti Kuusniemi, äpärä, se ei polta tupakkia ollenkaan, se ei suostunut edes niinku sitä mukaan niinku esittää polttavansa, vaan niinku, okei, miksi sen suu höyryää on se, että niinku, no, tämä Unski on käynyt säätää baarin ilmastoinnin ja kyllä, se on viileä menomista sitten. Juurikin näin. -20 oli parhaimmillaan kyllä ja voin kertoa, että se ei ollut mikään lämmitetty halli kyllä, että siinä oli yhdellä sun toisellakin vähän vilu. Mut näin simppelillä taktiikalla niin kuin paikataan logiikka-aukkoja elokuvassa. Niin. No vähän niin kuin meillä avaruuden teurastoissa oli silloin kuvattu, että okei, tämä leffa sijoittuu niin kuin kesään, mutta meillähän vähän venähti se sitten niin kuin kuvattiin loppukohtaus ja oli tullut lunta jo. Niin se kuitataan vaan siitä, että oho, kuinkas nyt voi tulla näin paljon lunta yhtäkkiä? No se on tämä Suomen talvi, että kyllä se nyt tunnissa tulee. juuri näin. Miehet, jotka on metsässä niin keskellä zombien jahtia, niin niillä on aikaa keskustella tästä Suomen talvesta. kyllä. No tässä vaiheessa teillä oli tietysti digitaalista grafiikkaa mukana jo elokuvissa aika hyvin. Ja kenen käsialaa se on? Joo, siis no, minähän olen luonut nämä kaikki hienot tietokonegrafiikat elokuvassa Jack ja Punainen kosmos. Mutta se on ainoa kerta, kun mä olen 3D-maksia käyttänyt. Ja sen sitten minä en ole siihen koskenut. Mutta siis Matti Kuusniemi on tehnyt nämä Mies Hervanasta, tämä Nortti-robotti ja mitä kaikkea siinä on tietokoneella tehty. Ja siis tänä päivänäkin tekee nämä CGI-efektit. Ja Mattillahan on oma firma, se tekee työkseen tätä niin kuin 3D-mallintamista ja grafiikkaa ja animointia jadi. Niin, mutta onneksi hän on jatkanut sitten vielä tässä video parissa työskentelee näitä efektien kanssa. Kyllä. Hypätään hetkeksi aikaa tässä vaiheessa Trash-videosta pois. Sä kävisit kokeilemassa siipiä vähän erilaisessa meiningissä sitten siinä jossain välissä 2000-luvun kuluessa. Sä kävit leikkaamassa aikuisviihde-elokuvia. Joo, siis olen niin kuin leikannut ja kuvannut pornoa. Aivan. Joo, ja siis niin kuin, mä en tiedä, kyllä en varmaan toista sataa kohtausta olen. Että, siis väittäisin, että mä oon nähnyt enemmän ihmisiä nussimassa kuin useimmat hämeenlinnalaiset. Okei, kiitos. miten se niin kuin vaikuttaa siis tämmöisen taviksen ja tavallisen pornon kuluttajan, niin kuin meikäläinen, katseluvinkkelistä, niin sehän on ihan unelma-ammatti. Mutta onko se sitä oikeasti? No, lainatakseni Tony Montanaa, Al Pacinoa elokuvassa Scarface, mä voisin sanoa, don't get high on your own supply. Koska niin kuin, niin kun sä kuvaat sitä, niin ei sitä voi katsoa enää siinä mielessä, mitä se viihde on niin kyllä siihen turtuu tosi paljon. Ja niin kuin, oikeastaan niin kuin, at the end of the day, niin se, siis me vaan mennään kuvaan. Okei, mitä tänään? Okei. Mies, nainen, kaksi miestä, naista, kaksi naista, yksi mies, no ihan sama, mennään kuvaamaan. Ja muuten kuvasimme myös, se on käsittääkseni vielä tänäkin päivänä Suomen ainoa homo-elokuva, eli nussitaan ihan homona, niin, niin olemme kuvanneet sen kyllä. Ja siis toi oikeastaan kuumottavin, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, mitä mä ikinä tällä alalla olen kuvannut, niin oli nussitaan ihan homona, siis se oli ainoita kohtauksia, mitä mä oon yksin kuvannut, tiedätkö, niin mä olin ilman mun yhtiökumppania, olin Samia, niin olin se oli se nahkajampe kohtaus siellä niin kuin hotellihuoneessa, tää oli niin kuin kuulostaa nyt hyvältä. Joo, siis mutta niin kuin mä oon itse asiassa aika tyytyväinen siihen, se tuli yhä, ja mä oon näyttänyt tätä oikeasti ihmisille. Okay. Monet on sanottu, paras. Löytyy sun CV:stä. Kyllä, no en mä sitä mainitse, mutta niin kuin, että monet on sanottu, että tää on kyllä parasta homopornoa, mitä oon katsonut. Okei, siis jätkä on taitava. joo, siis se mutta niin kuin, siinäkään, että ei se nyt ole väliä, että onko se miehen vai naisen persen, niin kuin, mihin tämä mulkku uppoaa, niin... No ei, niin. Kyllä sen saa varmaan taitava mies näyttää hyvältä. Tai nainen. Taitava tekijä. Niin. Mutta joo, tosiaan niin 2006-2010 mä olin tässä mukana. Ja joo. Sitten meidän tiet erkanivat ja nykyään siis olen käyttöjärjestelmäsuunnittelija, myös niin kuin pelisuunnittelija. Kyllä. Eli nyt kun sä tuossa alussa mainitsit sun haaveammatit silloin pienenä, niin tavallaan sä senkin sulan sait sitten hattuun kuitenkin pelialalla. Joo, kyllä. Nyt on ensimmäinen peli tullut justiin Soft Launchissa, on mobiilipeli Gladiator Bastards on ja
Ja Frak on se firma. Joo, joo, Frak on, eli siis Frak tulee tästä tota noin niin taisteluplaneetta Galaktikaa, jos olette katsonut. Mä en ole niin nörtti. Jopa sinä et ole niin nörtti. Niin. No mutta siellä kuitenkin TV-sensuurin takia, kun pitää sanoa fuck, niin ne sanoo Frak. Okei. Se tulee siitä. No, perkele. Eli Frak you. Niin, Frak okay. You. Let's get the frak out of here. Niin, se toimii. Mutta niin kuin, joo, siis semmoista on tässä niin kuin viimeisen pari vuotta työkseni puuhailla. Joo, mä olin itse asiassa testannut kerran sitä beta-versioa siitä Gladiator Bastardsista ja hyvä meininki. No, sitä odotellessa, eli nyt porukka voi sitä käydä testaamassa jo. Eli ihan. Google Playsta löytyy kyllä. Gladiator Bastards. Sinne. Ja kyllä se tulee iOSillekin tulee tässä, kunhan keretään. Joo. Mutta niin kuin, siis... Onko noin pitkiä projekteja? On, on. Siis niin kuin, ja siis niin kuin täytyy muistaa tässä vaiheessa, siis niin kuin... Me ei tiedetty mitään. Joo. Me aletaan tekemään, vaan siis tahto on tehdä peliä, me aletaan tekemään. Ja siis my gods, niin kun, siis, niin kun, jos mä nyt alkaisin tekemään uudestaan, niin nyt olisi paljon parempi, koska niin kun, nyt tietää niin monta sudenkuoppaa, mitä siinä on. Ja siis se on vitun vaikea ala, ihan saatanan vaikea ala. Ja niin kun, siis se, että okei, nyt se on valmis, niin kun, vaikka se olisi kuinka hyvä, niin ei se välttämättä myy yhtä. Tiedätkö, niin se on kun... ihan karu fakta. Karu fakta on se, että 95% noista mobiilipeleistä tai peleistä yleensä tai softista, mitä on App Storessa, niin ei ikinä tule tienaan niin kun edes omiaan takaisin. Mitä siihen... Kyllä. Näin on. Ja siis ihan oikeasti täytyy tähän väliin, tämä vähän sivua meidän keskustelua, harhaudutaan välillä harhapoluille, mutta ihan oikeasti nämä roviot ja mikä tämä toinen suomalainen? Supercell. Supercell, niin ihan oikeasti tuurista kiinni hyvin pitkälti. Joo. Siis, on siis niin, varmasti taitoa ja niin kuin bisneshajua ja tota, tuommoista, mutta siis jostain on lähtenyt, ajatus. Mutta tietysti niin kuin, tiedätkö, kun markkinoi, markkinaa niin hallitsee samoin tekijät kuten Supercell, millä on niin kuin varaa pistää mitä? 300 miljoonaa euroa vuodessa mainostamiseen, kyllä. Pelkästään markkinointiin, kyllä. Niin miten sä voit ikinä kilpailla? Ei mitenkään. Mut tarkoitan vaan sitä, että hekin oli ne kaverit autotallissa niin, joskus. Joskus. Kyllä. Mutta jostain se täytyy alkaa. Ja mutta siihen... onneksi teidän ei tarvitse autotallissa kuitenkaan enää. No ei onneksi, joo. Se on ihan hyvä. Vaikka on, onhan tota... siellä mukava tuoksu. On. mennään takaisin Trash-videoon vielä. Eli nyt kun te edelleen aktiivisesti teette, niin tuossa 2000-luvulla oikeastaan tulitte valtavan yleisön tietoon. Jos sanotaan nyt suuri yleisö oli ennen tietoinen teistä, niin valtava yleisö rupesi tietämään teistä tällaisen sitcom-sarjan kautta kuin Juhlajätkät. Joo. Ja se oli niin kuin, aika mun mielestä niin kuin yllättäväkin veto teiltä noin niin kuin lähteä tekemään sitcom-sarjaa, mutta totta kai sillä omalla tyylillä. Kerro, mistä se ajatus lähti? Toi, niin kuin sanoin, että Mies Hermannista on suosikkielokuva, mutta niin kuin sanotaan suosikkiprojekti, niin kyllä mun olisi pakko valita niin kuin Juhlajätkät. Joo. Koska niin kuin, siis tämä lähti siitä, että meillähän oli tapana silloin 2000-luvun alussa kokoontua aina sunnuntaisin krapulassa herra Andres Passin kämpille katsomaan sunnuntai iltapäivän televisiotarjontaa, mihin kuului Simpsonit ja Friendit ja mitä silloin tulikaan näitä sitcomia. Ja sit mä en muista kuka sen sanoi, mutta siis katteltiin siinä jotain sipsiä, syötiin ja limpparia siinä, koska vähän heikotti, niin katsottiin, että voi jumalauta, niin kuin oikeasti kukaan ei tajuaisi, että tässä pitää nauraa, tässä vitun Frendeissä, ellei siinä olisi nauruja. Sitä, hei, tehdään oma. Ja tehdään niinku siihen niinku maailman typerimpiä vitsejä, tiedätkö, että joku niinku liukastuu johonkin maton kulmaan ja sitten pistetään ihan vitusti vaan nauroi. Ja niinku, siis tehdään semmoinen, että joku sanoo, että vittu sä oot homo saatan, ja pistetään siihen niinku kauheat naurut. Okei, hei, tehdään. Ja sitten tuli Juhlajätkät ja en nyt kyllä muista, miten tämä nimi keksittiin, mä en valitettavasti muista tätä. Mutta jotenkin mulla on semmoinen hämärä mielikuva, että se olisi joskus tuolla uimarannalla tullut. Olisiko se ollut joku, tiedätkö, että niin kuin, okei, me tykättiin nauttia alkoholia silloin, että omalla vähän... Ai silloin vaan. Silloin vaan, ei tietenkään nykyään, niin ei. Se ei maistu yhtä. Niin varmaan jotenkin silloin, että okei, me ollaan juhlajätkiä tai jotain, jadi jadi jadi, mutta niin kuin, siis mielellään kertoisin jonkun kiehtovan tarinan tästä, mutta mä en oikeasti muista, mistä se on tullut. Se vaan on. Niin, se nyt vaan oli, ja sitten siitä ensimmäiset juhlajätkät tuparit, niin luonnollisesti, niin kuin, okei, koska tähän on valittu, että okei, meidän tyyli on sitcom, eli siis tämä joukko jätkiä, mikä jostain syystä asuu niin kuin samassa kämpässä, niin, eli me kuvattiin siis tämä, se oli vuonna 2000 tämä ensimmäinen protojakso, tai myöhemmin nimitetään näitä protojaksoja, koska me kuvattiin sitten 2008 uudestaan nämä ensimmäisetkin 5 jaksoa, niin joo, jaksossa tuparit sitten niin kuin esitellään nämä
4 kämppäkaveria ja sitten näiden mielenkiintoinen naapuri Rantala, jota minä näytelen. Tiedätkö sä, miksi mä näyttelen Rantala? En. Koska kukaan muu ei olisi tehnyt sitä. Mä pääsen paljon helpommalla, kun mä kirjoitan näitä juttuja niin kuin itselläni. Et, koska mä en jaksa niin kuin käydä läpi tätä, että niin kuin, vittu mä en ole niin kuin ympäri puhuta. Miksi sun pitää syödä paskaa ja miksi sun pitää mieleskellä tiedätkö, niin kuin spermasta kortsua ja tällä. Mä teen sen. Mut toi on hauska juttu, että niin kuin moni tunnistaa sut Rantalana. Jos joku kysyy, hei, toi jätkä on tutun näköinen, niin moni vastaa silleen, että no, se on se Rantala-juhlajätkistä. Joo, joo. Ei, kyllä mä tykkään tästä. Ei se haittaa mua yhtä. Joo. Olkoon se sitten näin. Ja, mutta tiesittekö, että Jammun ja Alpon roolit piti olla tiedätkö, toisen päin? Ajaa. Joo. Okei. Okay. Siis kohtalo määrittelee sen, että se on nyt mitä se on. Ja hyvä, että se on nyt mitä se on, koska niin kun, se päivä, kun me kuvattiin tubareita, ensimmäistä jaksoa, siinä oli kohtauksia, missä on Jammu. Joo. Ja Aaton piti näytellä Jammua, mutta Aatto ei ollut, sillä oli joku, mä en tiedä, oliko se liian krapulassa tai jotain, että se ei tullut paikalle ollenkaan. Sitten niin kuin oltiin, että okei, okay, Andres, sä oot Jammun. Okei, okay, mä oon. Mutta niin kuin siis Andres halusi niin kuin, katsoa, niin kuin, se olisi halunnut tehdä jotain muuta, koska se oli... Joo, koska se on aina toi. Se on aina ollut kova, näyttelee kova naamaa ja tällä. Okei, mä olen se nörtti, mä haluan näytellä sitä nörttiä. Joo. Mutta niin kuin, hyvä, että kohtalo puuttui peliin, koska niin kuin, mun olisi hyvin vaikea kuvitella. Joo, ei mitenkään pystyisi näkemään. Ja kyllä se niin kuin, Andres on niin kuin, ihan oikeasti saavuttanut sen statukseen, että se on lokeroitu kyllä siihen. Joo, ahmoon. Joo. Se on niin sanottu valitettavasti typecastettu. Typecastettu juurikin näin, tätä niin. Termiä hain. Joo. Joo, ja juhlajätkiä tuli sitten, montas jaksoa? Joo, me siis 2006, vuosina 2006-2008 me kuvattiin 13 jaksoa juhlajätkiä. Ja siis toi on niin kuin, siis mä en ole kuullut toisesta, tiedätkö, niin kuin tämän tason niin kuin indie-tuotannosta. Ei kyllä niin kuin. Siis ennen sitä, enkä sen jälkeen. Joo, ei ole kuullut siis, kyllä. On isoja elokuvia on tehty, mutta niin kuin täysmittainen TV-sarja 13 jaksoa ja meillä oli 75 kuvauspäivää vai mitä, mutta se on ihan vitusta ja se oli rasittava projekti. Jos sä kerroit aikaisemmin, että tämä on ollut se raskain projekti. Joo, siis yksittäinen. Ehdottomasti. Joo. Ja siinä niin kuin, en mitenkään kadu sitä, mutta niin kuin, siis olihan meillä paljon hauskaa siellä, mutta niin kuin, kyllä siinä loppuvaiheessa varsinkin oli sillä, että jumalata, me ollaan, niin kuin, tiedätkö, me ollaan kinessä. Meidän viikonloput on kinessä. Niin kuin, niin. Me ollaan täällä. Me kuvataan tätä filmiä, me ei päästä pois täältä niin kuin oikeasti. Me kuvataan vaan sarjaa. Niin kuin. No siis kyllähän tähän varsin runsaasti alkoholin käyttö kuului sitten näihin kuvauksiin kyllä. Että ja monessa kohtauksessa mä voin nimetä sieltä, koska joku on juovuksissa, koska joo. I've been there, mä näin mitä tapahtuu. Niin. Mutta se ei tavallaan niin kuin tehnyt hallaa katsomiskokemukselle, päinvastoin se tuo autentismia siihen. Uskoisin näin, joo. Että se on vain niin kuin vahvistava tekijä kyllä. Joo, mutta juhlajätkät on saavuttanut kyllä, niin kuin, tietysti kaikki teidän tavara on saavuttanut kulttistatusta, mutta juhlajätkät, niin kuin, ne jotka ei tiedä teidän aikaisemmista elokuvista, niin tietää vähintään juhlajätkät. Se oli justiin kun tuli, oliko se Facebookissa, kun tuli silleen, että ilmoitus, tiedätkö, niin kuin 8 vuotta sitten tai jotain. Että kun mä olin ensimmäisen päivityksen pistänyt, että katsokaa nyt juhlajätkät, kun tämä tuli tämä seasoni, niin silloin julkaistiin ensimmäinen. Niin silloin mä katsoin ne uudestaan, että tässä oli monta vuotta mä en ole nähnyt. Ja olin sillä, että okei, siis kyllä mä oon ihan tyytyväinen tästä. Että tavallaan jos mä nyt joutuisin uudestaan, esimerkiksi leikkaan sitä. Joo. Kyllä siinä on vähän, siis niin kuin mä monta paikkaa tietäisin, että mä trimmaisin, tiedätkö, niin kuin, mä en poistaisi mitään, mutta niin kuin vähän tiivistäisin vaan, niin kuin, ottaisin kuvia pois lopusta, otosten lopusta ja tällä niin kuin, tiivistäisin, mutta niin, muuten niin kuin, on niin kuin sisältöön on tosi tyytyväinen, että monta kohtaa on sellaista yllätti mutkin, okei, tää on kyllä aika härskiä. Se oli, taisi olla joku Mikko Pohjolan kaveri silloin joskus, kun se oli tullut tää season 1, että no, ei nämä pojat ole kyllä, niin kuin, ei nämä ole sillä niin markkinavoimien edessä ainakaan löysentänyt päinvastoin. Joo, joo. Ja siis mehän tarjottiin tätä kaikille TV-kanaville ihan oikeasti. Osoittiko kukaan edes pientä kiinnostusta? Ei. Hyvä. Joo, siis, mutta tämä on se, mitä mä tykkään aina quoteailla, koska tämä on niin kuin, jälleen kerran, oli vähän niin kuin tämä tyttö siellä lukien tunnilla oli se,
Niin, mutta tämä oli se neloskanava. Se oli itse asiassa ainoa kanava, mikä vastasi meille. Okei, ne vastasi. Ne vastasi. Se oli kotimaisen tuotannon päällikkö, jaadi jaadi jaa, kuka se nyt oli, en mä muista. Mutta se, en voisi kuvitellakaan juhlajätkiä ohjelmistoon. Ainoa, yksi lause, ei mitään muuta. Jos meillä on studioyleisö täällä, niin nyt olisi aplodien paikka. Siis toi on ihan loistava juttu. En voisi kuvitella. En voisi kuvitella parempaa palautetta. Mutta tavallaan me oltiin kyllä ajassa edessä. Niin kuin nykyään tommonen, niin kuin se on oikeastaan ihan... Tiedätkö, sä ei näet, mitään vikaa. Niin, joo, siis joo. Sä näet televisiosta tommosia. Kyllä. Niin kuin, kaiken maailman reality-sikailut, mitä joo, nyt joo, on. Niin... Ja kaikki niin kuin nämä ala-arvoiset käsikirjoituksen omaavat, kuten Roba ja tämmöiset, näin hirveätä paskaa. Mm. Anteeksi, vaan en mä oikeasti tätä mieltä. Hyvä, sarja. Mutta joo, toi on hieno palkitseva kommentti kyllä neloselta. Joo. Kiitos nelonen. Ehkä me tarjoamme tätäkin ohjelmaa sinne vielä sitten. En voisi kuvitella. Ette voisi varmaan kuvitellakaan. Joo. Paljon meillä olisi puhuttavaa, me voitaisiin puhua, tuli paljon hyviä leffoja teiltäkin, siis NATO-kommando muun muassa ja avaruuden haastajat, yksi mun suosikki nimenomaan tästä uudesta tuotannosta. Kiitos, siis uudemmasta tuotannosta, niin, eli nythän tavallaan kotisivu vaatii uuden aikakauden. Kyllä. Niin, siis mä sanoisin semmoinen, niin kuin, no siis meillähän oli nämä niin sanottu Skifi-trilogia, mikä tehtiin vuosina 2010 ja missä oli kolme elokuvaa, eli Last Starship to Venus vuodelta 2010, ja sitten oli 2012 The Revenge of the Earthquake, ja sitten onko se 2014 vai 2015 The Champions of Space. 2014. Okei, okay, no. Niin, siis eihän me lähdetty tekemään trilogiaa, mutta niin kun siis oltiin tehty Insane Bastardsin kanssa niin Last Starship to Venus ja sitten toi Earthquake, joo. Revenge of the Earthquake, niin sitten niin kun, mun mielestä mä mietin, että mitä jos tämä science fiction trilogia ja niin tehdään sitä Champions of Space. Ja siis yhdistävä tekijä näissä on se, että nämä on kaikki erilaisia tarinoita, mutta niin kun, ne on science fiction ja niin kun, niissä on kaikki sellainen tämmöinen, niin kun, jotenkin liittyy johonkin joo. avaruuteen. Eli siis Venuksessa ollaan Venuksessa ja sitten Earthquake se on saapunut avaruudesta ja sitten Champions of Space, niin on abduktiotarina. Niin okay. Kaikki, oikeastaan tämä voisi olla Space-trilogia. Niin kuin. Oikeastaan tätä Skifi-trilogia, niin se ei välttämättä edes ole kauhean trash-videomainen ei juttu. Mielestä. Niin kuin, siis, sillä, että siinä on paljon niin kuin, muita vaikuttajia siinä. Ja te teette nimenomaan esimerkiksi Insane Bastardsin kanssa joo. yhteistyönä näistä. Oliko nämä kaikki vai osa näistä? Kaikki on. Niin kuin siinä mielessä, että niin kuin, nämä kaksi tiimiä sitten yhdistyivät yhdeksi Glorious kokonaisuudeksi. Eli siellä oli aikamoinen, sanotaan niin kuin tämmöinen All Stars-porukka tekemässä. Näinkin voisi sanoa. Niin, kyllä meillä oli paljon hauskaa siinä, mutta niin kuin näin jälkeenpäin mä katsoin, että ne ei ole ehkä ihan niin kuin sitä trash-videon, siis semmoista, niin kuin mitä yleensä teen. Joskin mä tykkään tosi paljon. Esimerkiksi The Last Stars to Venus, mä oon sitä todella ylpeä, koska se näyttää just siltä, miltä pitää. Eli siis vanhalta Skifi-filmiltä. Ja oikeastaan niin kuin... Siis myös The Revenge of the Earthquake oli mun mielestä hyvin onnistunut, vaikka siis se harmittaa, me tehtiin monta kompromissia siinä, mutta niin kuin lopputulos on ainakin uniikki, kyllä niin kuin, siis mä en tiedä toista Tom. No ei ton, kyllä heti tuu mieleen. Ton tyylistä filmiä, ja siis niin kuin, mä oon tosi ylpeä siitä meidän kylpyhuonekohtauksessa, missä nämä kaakelit rikkoutuu, koska niin kuin, me käytettiin sen oikeasti tosi paljon aikaa. Joo, ja me rakensitte ihan oikeasti seinät ja noin poispäin. Se oli hauskaa niin kuin askarrettelua, ja myös tämä lopun Millan synnytyskohtaus, niin kuin, se oli hyvin roiskeinen kuvauspäivä, ja meni sitä kovasti. Mutta valitettavasti toi Champions of Space, vaikka se on ihan hyvä, mutta niinku, ja mä tykkään erityisesti Sami Saarisen tekemistä musiikista. Tää on niinku mun suosikki soundtrack kyllä. Joo, hyvä muuten mainita Sami tässä vaiheessa, koska Sami oli tuli myöhemmin porukkaan mukaan sitten ihan vakio henkilö. Joo, siis alussa se vaan niinku näytteli. Joo. Silloin tällöin tuli niinku, esimerkiksi Kovat jätkät kakkosessa on tykiruokaa siinä, että aha, no ammuttiin ne sitten varmaan, kyllä ne varmaan kuoli. No, koskahan sitä palkkaa nyt saisi, koska meina alkaa sätkäpaperit loppuun, että niin kuin, pakko saada sätkäpapereita, mutta Sami tuli niin kuin, vähän niin kuin pikkuhiljaa mukaan ja kyllä se nykyään on niin kuin ihan vakio kalustoa sitten näissä. Kyllä, kyllä. Näissä, ja hyvä säveltäjä ja teki hyvät niin kuin tämmöiset synthwave-kuuloiset musiikit tähän Champions of Space. Ja mun ohja oli siinä ohjaajana, mä sanoin Samille, että mä pistin sille linkin Bloodsportin soundtrackille. Tee toi, paitsi että niin kuin Space.
Joo. Ajattelen avaruutta. Ja mun mielestä se sisäisti hyvin sen, mitä haettiin. Siis semmoinen rytmi, se tam, tam, tam. Se, nimenomaan, muistatko 10 sanaa? Kumite, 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 kumite. Niin, ne tuli siihen hyvin siihen rytmiin. Ja tota noin, niin, mutta niin kuin, se, mikä meillä oli ongelma tosi paljon siinä elokuvassa, me oltiin vähän ahneita siinä tiedätkö, kuvausaikataulussa. Että jokainen matsi, niin me jouduttiin aina jättämään pois siitä. Siis, kun meidän varsinaisesti ei ole storyboardeja, vaan niin kuin semmoinen shottilista, tiedätkö, Excel-taulukko, niin kuin, tämä otos, mitä niin kuin suurin piirtein tapahtuu, kuvataan, mitä siellä tapahtuu, ja vähän kuvataan, miten kameran tulisi kuvata sitä. Joo. Koska noinkin massiivisessa produktiossa, niin mä voin kuvitella, että jos sä näet sen vaivan tehdä storyboardeja, niin sun täytyy kuitenkin tehdä kompromisseja. That's kind of pointless. Niin no, siis mun mielestä kuvalista, se on vähän niin kuin puolet siinä, tiedätkö. Niin. Ja niin kuin, se, että niin kuin, okei, jos mä oon vaan niinku ohjaaja, tiedätkö, mä haluan niinku... Mä oon vaan ohjaaja. Mä oon vaan ohjaaja. What do I know? Mutta niinku siis, siksi on niinku DP, Director Photography, se sitten tietää ne kuvakulma, mutta niinku, se vaan niinku kysyy multa, että okei, entäs tämmönen, joo, käy ihan hyvin. Mutta niinku siis, okei, no kuvauspaikalla siis mä oon enemmän kiinnostunut siitä, mitä siellä kameran edessä tapahtuu, kuin että mitä kameran ruudulla näkyy. Siis, kyllä. Että se niinku siksi pitää luottaa DP:hen, että se saa niinku... Nimenomaan. Hyviä shotteja, koska niin kun, mä en jaksa niin kun, olla se tyyppi, joka huolehtii tekniikasta, vaan niin kun, siis se, että niin kun, siinä on jo tarpeeksi niin kun, huolehdittavaa siitä, että mitä nämä hahmot tekee niin kun, tiedätkö, siinä ruudun. Ja monesti käy se, että sä keskityt liikaa siihen tekniikkaan ja sit sä oot, että ihan sama kuin te vedätte nyt, että me saadaan tää siis, kauniisti filmi. Which is fine, tiedätkö, jos sulla on hyvät näyttelijät, ne joo, niin kun, varmasti osaa tehdä sen, mutta niin kuin erilaisia ohjaajia, mikä on esimerkiksi Stanley Kubrickhan on legendaarinen siitä, että niin kuin, eihän se niin kuin ikinä antanut mitään ohjeita näyttelijälle. Ei. Että vedään eri lailla. Joo. Vähän paremmin. Joo. Ja toinen ääripää, Clint Eastwood, joka on nimenomaan niin ihmisläheinen, näyttelijäläheinen ja tekee niin kuin periaatteessa, pitää sua kädestä koko sen no, kohtauksen. No, sattuneesta syystä, koska Clintti saattaa olla ehkä näytellyt jossain elokuvissa. Hän muuten näytteli kerran, joo, kyllä. Kyllä, olen kuullut tämmöistä tornihuhua, että Clint on ollut myös kameran edessä. Joo. Mutta hei, meidän studioaikamme on rajallinen. Joo. Me voitaisiin puhua Trash Videon tuotoksista vaikka forever, mutta jos haluatte tietää Trash Videosta enemmän, niin on olemassa jo hyvä dokumentti, mikä kannattaa tsiikata tuolta. YouTubesta löytyy, eikö löydykin, olenko väärässä. Tämä 20 vuotta roskaa dokumentti, joka kertoo teidän tuotannosta. Joo, kyllä. Elikkä, vaikka me paljon puhuttiin tässä samoista asioista, mutta sieltä löytyy ehkä vielä detailimmin juttuja. Kyllä joo. Se, 20 vuotta roskaa, hetkinen, 95. No joo, ei mitään. Joo. Mä aloin vaan laskea, että niinku, matematiikka. Onko joo, whatever. Mut hei, sen lisäksi, että sä oot tehnyt elokuvia Trash Videon kanssa, niin sä myöskin tietysti järjestät Cinemadrome elokuvafestivaaleja. We've done that. Me ollaan käsitelty se monta kertaa jo. Sä oot aika joka päivä höylä, mutta myöskin niin kuin viime aikoina sä olet kunnostautunut puhumaan tuosta ilmastonmuutoksesta ja levittämään tietoutta siitä, mikä on helvetin hieno juttu. No siis niin kuin muutama Facebook-jako, niin... Joo, mutta käsittääkseni te olette niin kuin ihan porukalla, siis Trash Videonkin kanssa niin kuin oikeasti nyt herännyt siihen todellisuuteen. Niin kuin joo, tai niin kuin, onhan se aina ollut, mutta niin kuin nyt oikeasti merkit on jo ilmassa. Ja joo. Niin kuin tietysti nyt saattaa ehkä olla jo liian myöhäistä tehdä asialle yhtään mitään. Ja onkin. Niin, mutta niin kuin siis se, että niin kuin, ja ylipäänsä, niin kuin, itse mun piti aikaisemmin mainita, että tämä pelin kehittämisaika. Joo. Niin tavallaan mä oon monellakin tapaa kasvanut ihmisenä siis siinä, niin kuin, että niin kuin, just tämmönen niin kuin vitu kerska kuluttaminen ja siis tämmönen niin kuin... Eilen oli, tätä kuvatessa muuten eilen oli Black Friday. Niin, siis jotenkin siis niin kuin, mä oon alkanut entistä enemmän niin kuin inhoon tämmöstä niin kuin, pitää matkustaa. Kaikille suomalaisten pitää matkustaa kerran vuodessa johonkin etelään, saatana, mennä sikaille sinne viikossa. Vitun, tuommoista just vitun paskaa niin kuin, ja sitten niin tämä vitun mainos, että Dubai, maailman suurin ostoskeskus, siis se oli se mainos, mä siteraan sitä, vitusti pitkää rantaa ja tällainen, niin kuin, ja niin kuin, siis mä, niin kuin, mun tekisi miele kirjoittaa siihen Dubai-mainoksi, että vittu, tue sortoa, tue vitun islamistista vitun valtioa ja niin kuin, tue kaikkea niin kuin, tämmöistä markkina
tehokkuutta ja tue orjatyövoimaa ja tue ilmastonmuutosta oikeesti. Jos sä haluat saastuttaa ihan vitusti, niin mene Dubaihin oikeesti. Niin lähde jo tänään. En voisi kuvitella vastenmielisempää. Ja siis Joo. Toi on semmoinen asia, mitä kaikkien kannattaisi ehkä miettiä. Tykönen, tarviiko kaikkea tätä paskaa, mitä meille niin kuin toitotetaan, että sä tarvitset. Vittu, oikeastaan ihminen ei oikeastaan tarvi, he voi vittu mitään. Ei. Kyllä meille on vaan opetettu, että me tarvitaan. Niin, niin. Kyllä se siis vaan näin on. Kunhan vaan niin kuin sen verran ravintoa, että niin kuin pysyt pystyssä. Joo. No, okay, no, pystyy elämään sillainkin, että sun ei tarvitse tuhota niin kuin ihan vitusti kokonaan tätä niin kuin kuluvaa luonnonvara, niin kuin tässä tulee tämä sanonta hyvin, että katoava luonnonvara, niin kyllä. Koska sitä tämä on, ja mitä sinä nyt sanoisi? Niin. Me ei pitkästytetä teitä faktoilla, että voitte itse käydä tutustumassa, esimerkiksi NASAn sivuilla on hyviä tietoja, niin kuin siellä tehdään tosi hyvää duunia sen tilanteen kartoittamiseksi, ja internet on täynnä sitä, mutta se tieto on tietysti vaikeasti löydettävissä, jos et sä tiedä, mitä hakea, ja nyt itse asiassa on syytä jo pikkuhiljaa heräillä kaikkien ihmisten, että asiat on menossa päin helvettiä. Ja sulla oli itse asiassa, sä mainitsit, että teillä on todellakin nyt kehittelä joku niin kuin projekti ihan tämän tietoisuuden. Joo, siis niin kuin aikaisemmin puhuin, tai siis puhuttiin ennen tätä kuvausta, niin siis sillä tavalla, että niin kuin esimerkiksi, jos nyt katson näitä yleensä näitä dokumentteja, mitä tulee ilmastonmuutoksesta, niin kuin siinä puhutaan, että sysätään sitä vastuuta. Että niin kuin päättäjien pitäisi tehdä sitä tällä, mutta niin kuin harvoin puhutaan, että mitä sun pitää tehdä. Niin kuin me haluttaisiin tuoda esiin niin kuin tämmöisiä blogikirjoitusten muodosta, että mitä tavallinen ihminen voi tehdä. Niin kuin tämän, esimerkiksi A, älä vittu mene Dubaihin, ja B, älä syö joka vitun päivä lihaa oikeasti. Paljon vaihtoehtoja on. Joo. Asioille, mutta niin kuin siis tämä on semmoinen pähkinänkuoressa, mitä me halutaan tehdä. Kyllä. Tehdä. Ja niin kuin, kuten mutta hyväksytty tähän ohjelmaankin, niin tavallaan mä toivoisin silleen, että niin kuin joku ehkä, niin kuin, ehkä enemmän kuuntelee, siis kun, jos mä oon joku perustyyppi. Kyllä. Niin kuin tällä, että niin kuin ehkä joku kuuntelee niin kuin jotain. Että tavallaan Trash-video on profiloitunut täällä, että meillä on tämmöisiä äijä. Räjäyttelijöitä, pyssyttelijöitä. Niin, se, mutta mikä ammuskelee tällä ja juo viinaa saatana ja vittu kattelee isoja tissejä. Hyvä analogia, kyllä. Mutta niin kuin, nämä kaikki on tosi hienoja asioita. Mutta niin, me halutaan, että niin kuin, myös äijät voi olla niin kuin, siis sillä lailla, että niin kuin, ei vittu oikeasti. Niin kuin, sä olet mies kaikista parhaiten niin. Sillä, että sä teet asioiden eteen niin jotain. Just. Olen mies, kuluta vähemmän. Me voitaisiin puhua tästä aiheesta Joo. ihan yhtä kauan kuin leffa-aiheesta. Tämä on meille kaikille tärkeä valitettavasti. Tehdään oma spesiaali. Tehdään oma spesiaali tästä. Ilmastonmuutos spesiaali. Kyllä. Tärkeä aihe, mutta siitä lisää jossain toisessa yhteydessä. Hei, tulevista jutuista sen verran. Nyt on tekeillä teillä nettisarja nimeltä Videocop. Videocop, kyllä. Jossa mäkin sain kunnian vierailla. Kyllä. Mä pidän kovasti sinun roolisuorista, mä oon monta kertaa nauraskellut sille, tämä kenraali Smitrovitsista kyllä, että niin kuin, siitä tulee hyvä. Eli siis Videocop on kyseessä siis niin kuin tämmönen 80-luvun toiminta-elokuvan suuntaan syvästi kumartava teos, eli missä Jake on kyttä 80-luvulla ja se joutuu niin kuin kusetuksen johdosta joutuu videoelokuvien sisään, siis niin kuin se imetään kirjaimellisesti videonauhuri. Ja jokainen jakso on niin kuin oma tämmönen genre-tuotantonsa. Esimerkiksi nyt meillä on Commando-jakso ja sitten toi länkkäri. Joo. Mutta seuraavaksi tulee sitten tämmönen Paul Nash-tyylinen Espanja, tämmönen trash-kalkkuna. Se on Bring me the Blood of the Werewolf on se, että Dracula herää haudasta. Ja se 100 vuotta sitten se niin kuin ihmistusi, kun ne oli pimeyden juhlat. Niin 100 vuotta sitten pimeyden juhlissa ihmissuhti veti kännit ja sitten sanoi, että toikin on satana pimeyden prinssi, pukeutuu hintti saata. Niin Dracula on 100 vuotta niinku kytenyt tätä kaunaa, koska ihmissuhti haukkuu ja muumioi Frankenstein nauro, tiedätkö, niinku Draculalla. Mutta siitä tulee, Dracula haluaa juoda ihmissuuden verta, jotta se voi tehdä siitä sen orja. Ja okay. Bring me the blood of the werewolf. Eli siis tässä on tämmöinen monster-mashi tulossa, eli meillä on Dracula, ihmissusi, Frankenstein ja muumio. Tästä voi tulla kyllä maailman kovin juttu. Mä odotan innolla. Onko se, onko se vielä toteutumassa vai odotellaanko mahdollisesti pari viikon päästä me kuvataan se trailerisegmentti siihen. Joo.
Eli Ari Savonen tulee tekemään maskit Frankensteinille ja Muumio meillä on ja Dracula kuvataan myöhemmin ja toi Werewolfi sitten, että Videocop on siis tämä Werewolfi. Ja siis todellakin okay. Nämä kaikki on practical effects, ei mitään CGI-bullshittia vaan niin. No niin, hyvä. Pitää olla. Niin, mutta Videocop siis tulossa seuraavaksi. Meidän. Joo. Ihan tähän loppuun, meidän täytyy pikkuhiljaa ruveta lopettelemaan, mutta ihan loppuun noin niinku aika me on rajallinen täällä studiossa, niin loppuun täytyy tiedustella sulta ihan näitä perusasioita, niin kun sä oot pitkän linjan elokuvan tekijä, niin ketkä on sun esikuvat, niin kun tuolta, ketkä on ohjannut sua uralla eteenpäin? Joo, niin kuin sanoin, niin se, kun me oltiin siellä lapsuudessa, niin kuin siis nämä Alien 8. matkustaja, Kadonneen aarteen metsästä, kenties sitten voisi sanoa, että Spielberg ja toi Ridley Scott. Mutta niin kuin onhan niitä paljon, esimerkiksi just tämä Peter Jackson, mistä sivuttiin tätä Bad Tastea ja tällä, että no siis suosikkiohjaaja, niin kuin just esimerkiksi Stanley Kubrickista aina pitänyt hänen elokuvistaan, ne on hyvin omaperäisiä ja sehän on ikinä tehnyt samaa genreä kahdesti. Joo, se on niin kuin hienoa siinä. Se on siinä, niin kuin, että jotenkin niin kuin aivan mahtava asenne. Ja niin kuin Lucio Fulcihan aikaisemmin oli sanonut, että Stanley Kubrick ei saisi tehdä kauhuelokuvaa, koska se on liian hyvä siihen. Ja siis niin kuin Lucio sen sanoi. Ja niin, piti paikkansa kyllä. Niin, että siis kyllä Shining on aika kova setti. Ja okei, no, jos puhutaan niin kuin italialaista, kyllä Lucio Fulci on ollut aina... Sieltä aina, se tuli jo. Se on ollut aina lähellä sydäntä. Niin kuin, siis lähinnä, eihän se leffat oikeastaan ole kauhean hyviä. Ei ole kummoisia. Sillä on niin kuin visuaalista silmää. Se on tavallaan semmoinen uniikki visuaalinen tyyli, mitä se käyttää. Niin kuin, siis semmoisia tosi pitkiä... Käytti. Niin käytti. Pitkiä pannauksia, siis semmoisia erikoisia zoomauksia, tämmöisiä... Niin kuin... Siitä tuli itse asiassa tämmöinen käsite. Mä en tiedä, kuinka te käytätte sitä, mutta mä käytän aina. Mä puhun Teemulle tuolla kameran takana, että italialainen zoom. Että se on niin kuin se fulsi juttu. Onko se niin kuin... Se on se. Joo. Ja se kamera just vähän heilahtaa siinä samalla. Meillä on semmoinen termi on kuvauspaikalla, tiedätkö, että jos mä sanon, okei, Mats, tee movie action. Movie action. Movie action. Se tarkoittaa tätä Hitchcock-zoomausta, sitä, että tiedätkö, kamera liikkuu eteenpäin ja samalla vedetään zoomia taaksepäin. Se, että se tausta niin kuin menee sillä okei. Mä en tiedä, ehkä mullakin on oma käsitys tälle, tai oma sanonta tälle käsitteelle, mutta mä sanon väärä kuvaksi sitä. Okei, okay, se on meillä movie action. Meillä se on väärä kuva. Okei, tämä on hyvä tietää. Hei, Ville Lähde, helvetisti kiitoksia, että tulit vieraaksi ja oli ilo rupatella ja rupatellaan taas lisää. Joo, ja niin studiossa jatketaan sitten seuraavalla kerralla toisen vieraan kanssa. Ja siihen asti, se on moro. Moi.